Oikeushallintiin sitten tavallaan. No, Pöppösen Jouni tässä hyvää päivää. Päivää. Mulla olisi sellaista asiaa näistä asiakirjajäljennöksistä. Eli mä oon pyytänyt sieltä asiakirjat, mitkä on nyt tuolla Imatran käräjäoikeudessa. Ja minulle ei ole annettu lupaa kopioida niitä, ja hyö ei pysty sieltä kopioita ottamaan. Mikähän tässä niin on homman nimi, että minä en pysty kopioimaan niitä, tai saa kopioida. Minkä viraston paperit on nyt kyseessä? Nämä on vakuutusoikeuden. Joo, yhdistetään vakuutusoikeuden kirjaamo. Ei kirjaamos, ne ei tiedä mitään. Joo. Eli pitäisi saada se tiedottajalaki mies. Minulla tässä aika käy vähin, aika juoksee koko ajan. Minulla on 15 päivää aikaa ja minä olen invaliidi. Tiedätkö yhtään kuka hoitaa sitä? No, sitä hoitaa Terhilainen, mutta kun hän laittoi paperit, että on 20 päivää aikaa, ja ne piti olla maanantaina vasta, ja nehän pasahti jo tuossa just ennen sitten vappua, kun minä sinne soittelin. Ei, hän sanoi, että 20 päivää aikaa, ja että sieltä pitäisi. Yhdistäänkö mä hänen? No, mieluummin tonne tiedottajallakin miehelle, mihin mä yritin soittaakin. Eli vakuutusoikeus, tiedottajalaki mies. No, Pöppösi on tässä hyvää päivää. Edelleen tiedustelen tätä kopiointiasiaa, että mulla on teiltä ne oikeudelta tulleet asiakirjat tuolla Imatran käräjäoikeudessa. Mä oon yrittänyt saada tätä tiedottajalakimiestä kiinni, mutta en ole saanut. Paperit piti olla maanantaina täällä, ne on pasahtanut 28. päivä. Ja aika juoksee ja minä olen invaliidi ja mulla nyt on tää päivä tässä aikaa lähteä tutustumaan. Nyt mä halusin sen vastauksen, että saanko minä ne kopioida vai enkö minä saa kopioida. Puhuitteko te sen asessorin kanssa Johanna Ehtomakin mukaan? Ei, kun ei mulle ole kukaan kertonut. Mä oon yrittänyt nyt soitella tässä ympäriinsä, mutta ei siellä voi vastaa kukaan. Sanotteko vielä tosi? 2. Tässä nyt Mä kokeillaan, kun tuo tiedottajallakimies tullut. No kyllä pitäisi työaika ilmeisesti 8 alkaa. Että. Joo, no hän tulee käyttää henkilökuntaa niin, että osaa sanoa, että milloin hän tulee töihin, mutta minäpä kokeilen pieni. Hän ei ollut vielä tullut. Mä kokeilen asessoria Johanna Ehtomakin. Okei. Okay. Hän ei ollut vielä paikalla tai ei ollut huoneessaan. Tiedä, että onko hän tullut. Jos parkkista voit yritätte myöhemmin tavoitella tuossa 9. Joo. jälkeen. Mulla juoksee vaan aika tässä, että minä en pääse tutustumaan niihin asiakirjoihin. Mä tarvitaan niin avustajan mukaan kuitenkin, että kun lähden sinne, ettei tää ole niin yksinkertaista. Mulla on nyt 15 päivää enää aikaa, kun tuli nyt aikaisemmin ne asiakirjat sinne. Joo. Ei tää nyt mene ihan niin kuin elokuvissa taas. Elikkä minun pitää nyt yrittää soitella taas johonkin numeroihin. Tää menee tää päivä tässä, kun tässä minun pomputellaan ees takaisin. Pitäisi... Yritin heitä tavoitella tuosta, mutta eivät muuta vielä.
Joo, mutta kun jostain pitää nyt se tieto saada, kun laki sanoo, että mulla on oikeus jäljentää siellä viranomaisen luona ne ja te olette kieltänyt, niin nyt minä haluan tietää, miksi te olette kieltänyt. Tämä asia pitää nyt selvittää. Vakuutusoikeudessa tämä notaari Terhilainen on kiertänyt, että minä en saa ottaa kopioita ja minun pitäisi siitä Imatran käräjäoikeudelta pyytää kopiot ja he pysty niitä kopioimaan, koska se asiakirja on sidottu. Niin. Joo. No sitten varmaan tuo asessori Johanna Estamo Kettunen, ettekö te puhunut hänen kanssaan? En ole puhunut hänen kanssaan, kun sieltä kun tiedottaja lakimiehelle käskettiin ottaa niinku yhteys aamulla. Onko hän sanonut Johanna Estamo Kettunen, että soittaa tiedettä? Ei vaan, sieltä joku sanoi, en muista nyt kuka. Joku sanoi. Joo. No mä annan asessorillekin suoran puhelinnumero Johanna Estamo Kettunen. 029 56 43 149. Okei, minä yritän sinne. Ja Parkkisen suora numero teillä vissiin on. Ei oo. 3262 loppuun. Niin joo. 3262, siihen minä yritin tuossa soitella. Okei. No, yritetään. Joo, hei. Joo, hei.